Tää on legendaarinen. No niin. Joo, elikkä ne 5 hallistaan. Jep. Siis niin siis. Joo. No niin, Ville. Siellä valo, no niin mennään. Siellä on veturi! Ja juna päällä! Pommipaikka päällä! Pommijuna päällä! Pito se alla. Tulkaa vaan sieltä. Menkää halliin. Kuinka vitu hieno sit tulee? Siinä on kolmasen syyssä. Joo, mennään näin ja servoille mä jaksaan. Mennään mitään, voi hakea. Sore vietän vielä. 36,4. No en mä tiedä. Mä kävin hakee pikkutikkat, niin sit se ampui mua selkään. Oiskohan tullut sieltä, että Eko, kuuleeko? Mä kuulin Ekoa. Eko ottaa kuulemma. Sore. Ei kun huvikseen on IPS. Okei, hyvä. Okei, mikä passu? Oi saatana! Vitun tärkeä! Ei ole. Joo, käykö? Hei. Joo, Eko. Ollaan kerroin dualit mutku. Ei kun me ollaankin CT nää, meni kaikki kerroin. Tää ranneke tuntuu pahalta. Pitäisikö mennä tosta? Kiertää, mutta vitun näyttää. Mulla on vittu persees kun on hierto. Älä savali tossa. Tulkaa vaan. Siellä on tornis. Ei mennä. Sopiva randomi yhdys. Suddenly out of fucking nowhere. Mennä vaan. Päätyy se. Tuossa on numeri tossa alhaalla. Heikko. Se on kolmosen välissä. No niin, hyvä. Päätyy. Pläni, heitä pommi. Oo, tulee puukko. Pommi. tulee selkää varmaan. Ei. Mä katon. Tippu! Vittu, hyvä! Hyvä! Säästää varmaan. Kattokaa tarkkaan nyt hei. Kattokaa tarkkaan. Kumminkin jossain täällä. Tästä vaan. Puro. Hyvä paitti. Ei se puro. Mene pose. Ai! Osta mulle Toni. Nää on ihan paskoja. Me ollaan ihan paskoja. Lauttakaa. Mitä vittu? Sore, ota ne. Sore, täysin sen. Heitä pommi pois. Sitä normi. Joo. Okei, rauha. Ville, messäkin. Heitä pommi. Rauha. Nää säilyy. Nää hakee. Keskellä vitosen. Menkä. Kutosen päälle. Hyvä. Keski vitosen Melvin. Siinä vitosen alla. Hyvä, kattokaa selkää. Hyvä. Se koittaa saada exit killi. Mistä se sai? Onko se saanut AK? Ei saanut. Ei oo todellista.
Ihan rauhassa. 40 siihen. Mistä se tulee? CT päädys. Meitä vallan. Oi saatana. Älä, ei haasta. Tulee se. No joo, kai. Hyvä. Vittu miten pitkään? Sai kyllä ihan liikaa jäätä. Jep, sai. Osta mulle. Kuka? Tassama. Sitä. Millä mulla spotti? Pörsy menee alle. Pörsy menee alle. Pörsy menee alle, 1 B:lle, 1 kattoo muskaa ja sitten 1 käppää. Tornista ja mellus voi olla. Vitosen taas. Ihan tornissa se on. Kato. Savuttit Zetan. Välille savut. Voi olla mellus. Jep. Eli PR B:lle. Mennään. Eteenpäin. Joku ottaa sinä siitä. Jokki ota Mellus, sinä. vitosen. Väh. Älä. Ei mikään kiero. Mutta tyhjä. Mä käännän nyt. Jep, siellä on CT-portaat. Mennään eteen 20 sek. Pläni. Älä tuomiuna alla! Äkki vaan. Mä suojaan. Tulee päädys, tulee oikein se. Ei mennyt. Ei. Ei, no. Okei. Ihan sun mikä on. Tässä. Moke mies. Mä heitän sit. Veturi vaan. Vissi höyriin. Mä näytän. Tuonne. Mä. Onko se jossain? Siellä on kaksi. Ne on hallitsakki. Hyvä. Vielä yksi. Kolmosen takana. Hyvä. Ottakaa meidän Mika. Hei, Mika voi olla löyska. Voi olla sieltä. Ota ihan rauha. Se on ihan tuikuis. Onko mun naama valkoinen vaan? Kyllä. Se on pommilpano. Tulee laitaa pitkin. Saadaan nyt. Basecamp. Toni säästää. Joo, säästä. Pääsee 2/95. Älä nyt osta. Pitäisikö tehdä? Pitää tehdä, kyllä. Mikä vaan heittää tosta. Ala pimeä. Ylä pimeä. Kyllä. Hyvä. Nadetit Zetan. Mellus on ihan saleta torni. Sujalla yksi. Onko siinä lateessa, että me huudetaan toisillemme vitu idiot? Älä käytä ääni! Tossa säiliöjunalla on yksi. Pidä Tuija. Tossa säiliöjunalla on yksi. Otetaan se alas. Mennään, ota se alas. No niin, odotetaan.
voi mennä. Tippumyrkky! Tulkaa. Viitosen takan. Meni CT päätyy. Joo. Vielä pommi. Pikkutikkaille tulee yksi. Ootko voinut tiputtaa se? Ei saatana! 85 täytyy, tule CT. CT 100. Pommi on päällä. Vika heikko, se oli... 85 se säästää. Hyvä. Nää jätkät. Nää varmaan hakee. Varakaa veturi. Mä aloittit Zeta. Viitoseltaan mellus. Hakee. Säilyy päällä. Hakee mua. Kutosel, niille. Tuu. Torni, Osuttu naatin. Hyppäs säilyjunnan väliin. Voi. Kuoli sähkö. Viitet seta yksi. Okei, mä katon keessissä. Hei, tulee selkä! Terot seta! Keski on vielä yksi ainakin AK. Tero meni. Kaikki on päällä. Pikkutikkaat tulee yksi. Ei ole mitään, ne vaan onnistuu. Jaha, ne heitti smoken tuohon ja kun smokena. Juu. Smoken B, hei tulkaa B:lle jo. Kyllä pimeisyys saa. Ota ne autoon. Meiks mäkin? Mene Tonin katto. Älä liikaa. Oliko se missä? Jep, siellä. Kuja pääty. Yli. Kuja pääty AVP. Mene Toni. Siellä. Hyvä Jukki. Kanaatti. Mellus kuuluu. Päädys, Avi. Mikä kuuluu? Onks Jonsse vielä siellä? Zeta. Jossain päädys. Zeta, 78 tehty. Hyvä. Mikä oli päädys? Ei, vittu otti kujalta. Mä vaan. Kuja päädys. Ylä pimees 3. 2 lähti alas pimeen. Hyvin toi ties. Joo vittu, miksi sä tää on? Hyvä. Sorre! Joo, siellä meni haksut päälle. Saat sä? Mä saan. Ei kun mä saan vaippelemaan. Joo. Mulla ei oo. Näyttäkää te heti jatkoja. Jaha, Oliko sulla joku ase? ei ollut mitään vittua. Nää tulee olla. Kuja päädys 2. Täällä meni 70 päällä. Viitosen 21. Joku ottaa selkä nyt. Meet seta. Pommiuna päädys. Pommiuna päädys vieläkin, pommiuna päädys. Mä en. Onhan se aalto. Viitet setas on yksi. Vittu, mä oon kävellä tosta ihan suoraan. Hyvä. Hyvä. Mikä varmaan CT pääsee? Yläliuska. Hyvä.
Vessa niinku vessa. Se ei oo vessa. Joo. Sori. Mä päädyin ihan valoissa. Kuja pois. Sori valoissa. Vähän. Ajatuikus. Zeta, tippuu! Oikeasti vitosella. Vitoselle! Tippu jo. Mis vika? Heittää päädys valossa. Vitosen päällä oli, se vitosen päällä oli! Tuli! Vitosen päällä! Hyvä! Ota jääkaapin Tavi! En kerkeä enää, mä saan. Ota. Joo. Ota. Joo. Siitä heitä ylältä. Joo, käyttäkää. Jätetään. Joo. Mennä vaan. Ei oo enää tossa niitä tasoittaa. Varo, vittu! Joo, mennään. Hei. Varakaa. Nyt ja haarukoitten päähän. Rani vaan, tähän näin. Ei alle. Pää. Tuli vessojen kautta. Tulee selkään teitä. Ei, jätä! Tikka! Tullaan jo. Alali. Hyvä. Hei, jääkää nyt niihin haarukoitten päähän, eli käykää menkös. En mä mennyt. Äsken siellä oli jo. Mä en odottaa. Hei, en kerkeä nyt. Oota, mä soitan sulle myöhemmin. Tykkää näitä soittaa kesken matsin. Otetaan vaan nyt ihan raasta. Ihan raos vaan. Kuntoni sun kanssa sinne. Hei, Jokke, ota tonne pois. Meluskait. Tää torni. Lasiseinä.ex. Joo, No Lola. Lollo. Osu. Ei vittu, se on siinä Melvin. Kuja! Meni mellu! Mennä halli. Missä? Mennä. Mikä? My face. Kaksi. Osu 2 kertaa. Menkää vaan. Joo, vitut vielä kuin yksi Tosi homma. niin. Ja sen kalajuska kanssa. Heikko puoli. Saada summa. Elket vaihtaa vielä. Joo, ihan sama. Ei mitään. Otetaan, hei. Joo. No, joo. No ei haittaa, mennään tonne. Kyllä tuntuu, että kyllä enää pelata. Onko siellä millainen suihku, että onko se semmonen pikku kompi, mihin mahtuu vain yksi vielä? Joo. Sillä, että mahtuu pudottaa saippoja ja Perseet, tuo mikä oli paikalla. Revirte, onko se ollut yksi kerrallaan, niin siinä meni niinku vittu jotain 305.1 suihku. Missä semmonen oli? Siinä konsa. Lamusit päähän. Siellä on zeta. Toni, riittääks sun? Joo, totta kai. Otetaan nyt vikka. Joo. Nyt ihan taas. Joo. Te tiedätte kyllä. Sori, minä vähän taas tekee. Tällä niin. Mä annan sulle vähän pikku lahja. Mitä tässä kellin mikko? Käyttöön. Vitosen! Hei, kattokaa selkä. Vitosen siinä haarukalla. Tuli piha. Vitosen haarukalla vieläkin.
Jes, kyllä vaan saavuttaa tätä messaa. Ota pommi pois sieltä. Siellä oli pääty. Tippu! Vitosen hoitaa. Mä jät seta, mä jät seta. Teidän on. Hei, tervetuloa. Kerrot seta. Kaikille tuota ihan paksuja. Kyllä. Jep, siinä on 1 000 000 euroa taas. Joo, vittu oikeesti. Zeta. Pitää tehdä noita monta sellaisia pieniä ja vähän isoja. Vielä sen kun saat pois. Mikä se on? Kampe. Haasta. CT pääty. Ei silleen, että kyllä ne on konsulteille. No niin Ile, pidä sit se kunnolla nyt se. Nyt on huono pommi. Lähteekö? Ootko ihan varma? Kuja tulee. Ihan valoskelija. Hyvä. Peräty. No älkää haasta. Ujalla sisällä vielä. Yks täällä. Kolme täällä. Pommi. Tulee tää. Ne tulee päätyyn asti. Kuoliko? Toinen siinä. Sulakettu ampu. En tiedä mistä. Se. Tippu! Nyt rauhassa. Rauhassa. Oliko se vika kuja? Joo, Ei ole liuska. Joo, puro. Puro. Hyvä. Vitun tärkeä. Ei mä saa asnipaa. Perkele. Sain pommin, mutta ei tullut asnipaa. Saako? Se on sun niin läppä. Kyllä ne varmaan voit vetää kyllä pasana näitä. Treenit eroa sulta kun Ei nyt sitä. mennä Kujakaan. Tää liuska. Ei oo pommi näkynyt. On pommi näkynyt, vaihtakaa. Selkää voi tulla vielä. Hyvä. Vitu hyvä. Aikaanko plättiä? Oikein säilyy. Säilyy. Katso, ettei selkää tuu vielä. Kaikki ei näkynyt. Mikä on Mikä meni oli? Aliska? Hyvä. väärinpäin. Muistakaa jos niillä on osto, niin Flip horisontti. Kyllä me nyt oli hyvät säännöt. aika lähellä. No ei mitään Ei nyt se tos vielä. paitsi Ota kuja. Joo, on osto. Kuja. ei muuta voi tulla siihen mitään pistellä. Kuja. Latella Ainakin yksi. Tänne tuli savu. Kuja pääsee. Joo aikaa vaikka. Se on kyllä vittu hevi. Laita toi. Ei saata, pikkutikkat vielä yksi saata. Pikkutikka taivaksi. Vitonen pois! Traahas. Se on Ove siinä. mepiksi. Älkää vaan. Pitäisikö siinä vielä laittaa ilmet tohon? Mitä? Siinä on vittu. Mä kiinni siitä. Ei vaan mitään. Se asia niin paskaa paikkaa. Mä otan bossa. No niin. Joo, se otetaan. Hallittu näin. Mäkin tuon seta jos on okei. Ei. Ei toi pilaa. Se toi nyt täynnä, et sä voit sanoa Mitäköhän ihan formaatista pitää olla? Joo, hiljaa. Toni, mene sinne. Bossi tippu!
Kujat. Avi tippuu muuten. En tiedä. Pommiune ja vitosella välissä. Vitosen välissä kai. Se on jääkaapilla. Tulee jo kuja! Tippu! Tulee Zeta! Tulee meidät Zeta! Kuja pois. Meidät Zetas, Vito! Meidät Zetas! Hyvä! Toni, kuoliks se kun kujattais? Kuoliks se? Info heti jos menet mölviin, niin. Joo, ei mitään. Mä en kuolla. Hiljaa. Ei nyt se Täällä on! Täällä on! Hyvä. Hyväile! Kerran mulla oikeesti taidot. Hyvä oli. 5! Ei riitä! Kuoliko. Ei. Kuoli. Onks pommi? Ottakaa päälle. Nörssänä, oot sinä mun valmiit? Hyvä! Mä voin... No siis, mitä mä ostan? Saamme sulla au. Ei mä ovi saa. No ase tossa. Koska mä saan... Mun on pakko pitää avi. Ja nyt sulla on ovi. Sos mei. Melvin savu. Sano jos tulee kuja. Rova seinä. Kuja yks kuja. Se on kujapommi. Mä tuun. Joo, onko? Peruutiksa? Ennen. Ei päästä erot sieltä. Siinä on savu. Pääsis kuja läpi. Siinä on... Ei kun sulla oma. Saada pidä kujamaan. No vittu kun mä oon... Sano nyt tulla. Missä? On vielä piilossa. Kuja, kuja. Pitää. Kusta toi pihan on paljon. Ei mitään. Mikä pitäis varmaan mennä säästä? Dominokkaa. Pääsikö mä jotain? Mä menen tätä pitää. Siihen vaan. Ei mitään. Mä kuulin ihan ääni. No kun siis Melvin savu. Ja kujat kun tulee, niin ei tossa voi tehdä mitään. Joo, ei tarvi mulle selitellä. Alkaa mä tuun Zetaa päin. Säästää avi. Säästäks se eilen? Evin X eteenpäin noppailee. Kettu tippuu. Ota tää. Ota se. Hyvä! Näytä Melvin. Tässä on ase. Meni meidän pääty jo tuolta. Meidän päädys jo. Ota ase. Meidän päädys meni jo. Meidän portaas varmaan jo. Ei jumalauta jo. Joo ihan sun. Jansson on vitosen. Elä nyt. Toni yrittää seljata. Missä vittus Toni? Pommitippu halliin. Älkää hauskata. Hyvä! Hyvä! Mä annan tää sulle. Kyllä. Missä on? Aiku, toille. Mä oon tässä peli jo. Voidaan molemmat voit. Nyt vähän johtaa. Nää voi tulla. Kato vähän epäin. Tulee. Jep. Eikö? Täällä on Pummia kai! Piilos. Ai hallis. Joo, Säästö. kato, Hei, säästö. Joo, pase. Ei tossa oo mitään järkeä enää. Ei mitään eile. Mä pidän tää vessat. Hiljaa. Elä. Hiljaa.
Kuja tulee. Ei vittu, sori. Tippuu. Hyvä. Vessoit 1. Mä saan itelleni. Hyvä. Joo, Ile. Me Ile piha. Haluatko sä? Mä menen. Ile. Ile, miksi sä kuuntelee? Ile mee. Joo, koko ajan. Ja nyt joku vie mun tahakoon, niin saatana. Hiljaa. No niin. Hyvä. Kuja yksi. Aion meidät. Melvin! Ja kuja Melvin! Meidät setos! Kattele hyvää. Kuja. Kolme voittoa. Ne just. Mikä molemmat? Mut siellä on. Meneekö tästä läpi? Ville, saat sä itse. Ida tässä on. Saat sä itse. Mä ostan ite. Saat sä mulle. Joo, mene. Meidän runkin. Olisiko nyt sitä rodia? Mä katon meidän sillain, katon täältä. Vitosella. Kuja yksi sai päähän. Siellä on vaan yksi jätkä. Joo, yksi. Tulee kaksi. Ile. Vittu sä oot kova. Mitäs väli? No niin. Juokse pikku. Mä ostan sulle yksi. Sori. Pommi. Lähtee pois. Hiljaa.
Yleisulta selkää, yleisulta selkää. Sulta monta. Yksi tulee Jukka. Yle vessulta. Mistä se laittoi mua? Mä saan niitä. Olistaan 3 vuotta. Tulee istumaan tänne ja katsomaan peliä. Joo. Pidetty Bentola varmaan. Varmaan on vielä päädyssä. Kuja. Se pikku tikka. Ei oo pommia kenellään. Että mä en näe mitään. Melvi. Sait. 2 vs 3 nyt rauhassa. Pikku tikka oli. Ei saata, vitoselle joo. Katso sieltä, tarvitse sieltä. Mene. Meillä meni se. Vittu hyvä! Ihan vitun hyvä! Sitä se pelataan sit sitä kodiin! Hyvä, vitoselle. Vika meni vitoselle päin. Ei, kuja. Tule meidän eteen. Pelataan kodiin! Ei saatana. Vittu mikä nänni. Loput voitto. Hei, no joo, se oli päästä. Totta kai, jos mä halutaan kaikkea. Sitä on. Tuli piha. Piha kovaa. No niin, missä oma? Kuja. Koitin puhua. Hei, vitoselle! Älä haastaa. Joo. Haastaa. Kiitos Tomi. Älä haasta. Tule viitoselle. Meni. Mä kuulin Z. Päijältä loputtaa. Hyvä! Vituva. Kerkeetkö? Ei vittu. Vittu hyvä. Mulla on ihan paskaa osto. 24,6. Ostakaa tää peli nyt paskaa. Joo. Mä pelaan ikin pahasti. Vähän veikkaan, nyt tulee. Me vitoselle. Ai jaa. Ei. Tossa, Sorne. Tulet sata. Joo, vetorilla. Miksi et siellä on valoissa?
Ei ole! Avasin. Tää keskellä istuu kaveri, joka ei ihan pani. Päähaamuttu kuja, päähaamuttu kuja! Vittu. Ja kuja. 3-3. Pomino. Joo. No niin. Sitten tasuri. Joo. En tiedä. Ei myössä. Hei, tehdään ottaa koko ajan näitä sekaisin. Ei minä tiedä. Hommat menee koko ajan siitä. Enkä mene. Alkaa nyt vittu jossain hyvissä. Mene. Kui luojaa yläniska. Niin, ne meni jo. Mä nähnyt pommia. Ois totta kai voinut info. Joo, se oli siinä. Aina kaikki vetää vaan yritetään. Ei ihan uskoa, että sotkea meidänkin.